oikein hyvää päivämää kaikki. Ollaan saavuttu tänään Sangon joukkueen pelaamaan vähän padelia. Tässä päivässä on semmonen teemana, että tipaton tammikuu on nyt ohitettu ja ollaan lähdetty, kello tulee nyt yhtä. Ollaan lähdetty aloittelemaan padelkentille ja tästä jatkamaan sitten iltamaan. Mun messissä on täällä tänään, hyvät naiset ja herrat, Emil Lusse Lusenius. Box. Ollaan... Kaikille ja tervetuloa mestoille. Joo. Me ollaan tässä semmonen puoli tuntia nyt oltu, yksi rundi pelattu. Kuovat on lähtenyt, onko se kuonat vai kuovat? En mä tiedä, hapot. Hapot on lähtenyt liikenteeseen ja otetaan pari matsia vielä ja liikutaan. Mulla on hyvä fiilis tästä päivästä. On. Pelataan yksi kierros. Näin ässällä liikenteeseen. Vähän ihmeteltiin, että onko se heti kun tulee pelaamaan, niin täällä on kenttä täynnä hiekkaa. Eihän täällä kuuluisi olla hiekkaa. Vai auttaako se slaidaamiseen? Ei. Se ehkä voi olla, että hiekka kuuluu olla tässä. Mä veikkaan, että se tulee. Kato, kun tässä saat se pienen niinku slaidi-efekti. Niillä, ketkä jaksaa slaidata. Oh, mullakin äsken nähtiin, kun mä olin perseellä. Joo, en mäkään slaidaa yhtään. Mulla menee nilkat ennen kuin mä slaidaan minne. Mä niin kumipuhki saman tien. Tää on siitä erikoinen paikka. Että tässä on se salit ja spaat ja kaiken näköisiä eri pelejä. Tuolla pystyy esiin pelaa käsipalloa. Niin jos sä haluat tänne resortille saada jäsenyyden, niin se pelkästään maksaa 300€. Jos sä haluat käydä siihen vielä spaali ja salilla, se maksaa 300€ lisää. Eli puhutaan 700€ ensimmäisestä kuukaudesta, että sä pääset urheilemaan. Niin tästä herää kysymys. Minkä takia kukaan haluaisi urheilla? Yes, we are ready. For me, I'll have the Benedict eggs and then chocolate pancakes. Yeah, and coffee, cappuccino. And one zumo de naranja. Vale. Americano? Mimosa? Jarra. Yeah, big one. I'll take the tutti frutti salad. And then the tacos la bohemia. Jotain tämmöstä vähän kaipaski hei padelin jälkeen. Vittu. Siis, anteeksi kirjoilla heti alkuun, mutta kyllä tässä on niin tiukka tammikuun vedetty, että tekee hyvää. Niin. Johon kamera käy, niin ota tähän hetkiin, niin saat vuoroskella. Tässä ollaan tosiaan nimenomaan juhlimassa sitä, että tammikuun ohi. Ja vähän kliseiseltä jopa saattaa näyttää, että heti kun tammikuun ohi, niin juoks ne heti, syöks ne heti. Mutta kyllä me vähän niin kuin sitä tehdään. Joo, mutta niin juo kaikki muutkin. Niin juo kaikki ne, mutta kaikki muut juo myös tammikuun. Me ei. Nimenomaan. Mun ne... mielestä. Tänne nyt on lauantai, tässä on parikymmentä astetta, aurinko joo. Paistaa, niin joo. Mulla maistuu mimosa. Joo, ja tässä kohtaa annetaan pieni shoutti paikalla. Ollaan La Bohemia-nimisessä baarissa ja tilattiin jotain pientä. Jotain pientä tuohon alkuun. Katsotaanko ne tulee, miltä näyttää. Kutta kiva kukka siinä on tähän lyönyt päällä kanssa. Niin, mä olin just sanomassa, että parasta osaa, kun ei tiedä oikein on, mitä on. Niin tämä paikka on tunnettu tästä. Ruoka näyttää hyvältä ja täytyy kyllä sanoa, kokemukset maistuu myös hyvältä. Maistuu ihan vitu hyvältä. Jos näet tänne kamerankaan, niin mä otin mun ihan klassisen Benedikeksi. Siinä on vähän jotain suolasta ja siinä on kananmunat ja siinä on vähän parsaakin laitettu koristeeksi. Mut sit minkä Lusse tilasit vielä tohon? Mimosa kannu. Otetaan itseasiassa täyttä kierros. Jo ensimmäinen vedettiin, ettei kerta sitä kameroille. Niin. Otetaan täyttö ralli tosta. No ja mimosahan on, niin kuin kaikki tietää, niin jumalten juoma. Ja mitä pienempi osa siinä on, kappeus silmähuu, sitä enemmän se heilahtaa hattua. Parempia kännit me halutaan kuitenkin vetää. Ei, mutta nyt mun on pakko pistää tuo kamera pois. Itse asiassa keskittyy tähän ruokaan enemmän kuin tuohon kameraan. Mulla on ihan järjetön nälkä. Joo. Katsotaan mitä tapahtuu. Nyt sullekin hampurilaisen kimppuun vaan. No ei olisi tarvinnut kyllä enää. Choco Loco Pancakesin toi ja siihen on laitettu magnumia tai jonkinnäköinen jäätelö vielä päälle. Kyllä nyt saa joulu tulla. Kyllä nyt saa joulu tulla. Miten mun oli pakko ottaa vähän kevyempi ratkaisu. Niin hirveä oli toi dietti, että ei pysty ottaa ihan kauheat kaloripommia. Pommi tähän heti alkuun, niin vähän mantsaanaa tähän perään. Niin kyllä tässä lähtee päivä käyntiin. Totta kai pienellä hunajalla. Joo. Huudellaan alas hunajalla ja mimosalla. Siitä otetaan vielä viimeiset. Viimeiset, ei voi jättää mitään. Joo. Lasku oli 79€, eli pyörisi 82€ tippien kanssa. Melkein jakson kaiken. Mä jätin hiukan chocoloco pancake ihan vaan sen takia, että tässä on pitkä päivä tulossa. Ja tää pisti vähän nukkumaan. Kyllä tää pisti väsyttämään. Kyllä se on aina kun vetää tommosen iso setin. Kellokaan nyt ei oo. Se on
Vartti vai kolme? Joo. Päivän eka safka. Ja oli kyllä riittävä, ravitseva safka. Mä veikkaan, että näiden kanssa päästään pitkälle. Juodaan nää ykköselle ja lähdetään vittuun täältä. Ai, ykkösellä? Selvä, kiitos. Annetaanko me nyt vielä pieni shoutoutti tällä Bohemialla, jahka tässä ollaan? Eiköhän joo. Kuvaat sitä hiukan vielä, niin sit on kansa tiennyt mut. Kyllä mä uskallan väittää, että tota Fuengirolla parhaat aamupalat kautta brunssit. Joo. Ei oo itse tullut ainakaan parempaa tässä kuin kahden vuoden aikaa vastaan. Pitää paikkansa. Nyt toi sillä agenda sit se, että me lähdetään tästä kävelemään. Me ollaan siis Fuengirolla rantakadun ihan toisessa päässä. Ja toisessa päässä on esimerkiksi 92. Tai jetiskebappi. Tai jetiskebappi. Joo, me lähdetään varmaan sinne päin kävelemään. Ja pysähdytään tässä hiukan baareihin. Katsotaan mitä tulee vastaan. Niin, tossa on ainakin pari kivaa paikkaa, kun meidän pitää käydä. Go with the flow -tyylinen ratkaisu. Joo. Plus kun tipat on tammikuun ohi, niin tässä on kyllä märkä päivä tulossa. Oi, ja nyt kun keli kattoo, niin kyllä tässä saa pari ottaa. Saa. Tuuli on vähän vilpone, mutta ei anneta se häiritä. Hei. Otetaanko nopeet uinnit? So, onko se vähän liikaa vielä? Katsotaan parin tunnin päästä. Vakkaa. Joo. Joo, tasakarja. Mä otan kyllä ihan rehellisen vissen. Ai, yks pitkä ohra. Nyt on vähän vaikea olosta. Tämmönen se blooper siihen. Hey, blooper siihen puolella. What color is your bugari? Okei. Okay. Hola. Una copa de sangria para mí. Muy bien. Una pinta. Una pinta. Sangria pinta. No, so, cerveza pinta. Sí, sangria. Sangria pinta. Cola. ¿Y cola? Cola. Sí. Muy Muchas bien. Gracias. Gracias. Pitääkö meidän päähahmo saada sikari syttymään? Nyt näyttää oikeastaan vaikealta. Ei tää syttyy. Nyt se syttyy. Mä väitän, ettei oo kovinkaan monella ruudun toisella puolella olevalla niin henkilökohtaista sikarisytyttäjää. Koska eihän semmoista kuulukaan olla, että ne ketkä polttaa sikaria, niin... Sulla on Snoop Doggillakin oma blunttien rullaaja, niin minkä takia sulla ei ole sikarisytyttäjä? Niin, se on totta. Ehkä blunttien sytyttäminen ja sikaria, niin no siinä on se hieno raja. Siinä on hieno raja. Tossa oli jotkut vanhat britit, vanhat nahat äsken ja naureskeli, kun mä poltan sikaria. Mä sanoinkin sille, että ke paso skidi. Et lähdetäänkö me tanssimaan ja no he lähti sit tossa painelemaan mereen päin. Miss me ollaan tällä hetkellä? Me ollaan tikibaarissa. Joo, tää on joku tikibaarin terassi, safari niminen tai joku. Todella tämmönen niinku eläimellinen teema, niinku okki. Tuota, teemaan kuuluu muutenkin. Kyllä. Jos kameramies uskaltaa, ja varmaan uskaltaa, niin hiukan voi kääntää myös kameraa niin kuin ympäriinsä. Vähän me saadaan kuvata jengiä. Täällä on kaikki semmoista jengiä, niin hyvänäköistä jengiä, että he kaikki tykkää kamerasta varmasti. Kyllä. Tää on tämmönen niinku... Tää itse asiassa talvisin, tää on aivan kuollut tää koko paikka. On, kun paistaa aurinko, niin tää on ihan kiva. Joo, ja nyt on kiva, kun on tällaisia paut vuoden ekoi hyvikelejä. Niin tota, ihmiset on liikenteessä. Joo. Lauantai-päivä. Kello 3 aurinko paistaa. Kello on ihan siistiä. Ja siis vitu hyvä fiilis, että kello on vasta 3. On, just siis se. Se ryyppäämisen kulttuuri tarviikin olla. Me ollaan niinku tätä päivää varten. Me ollaan pari viikkoa sitten varmaan katsottu, että joo, voisit aloittaa kuppia. Ja me varataan tämän koko päivä siihen, että me voidaan pikkuhiljaa juoda. Ei sitä, että me ollaan vielä 12 aikaa kämpillä. Joo, ei mitään rakettikännit ja sitten ensimmäisellä klubilla, minkä tulee vastaan. Joo. Kiva aamusportti, toi padeli oli tosi kiva. Se on täällä Espanjassa yleinen ja se on tosi kiva, se on fressi. Ja se ei ole niin vakavaa, ainakin kun näin huonoja pelaajia kaikki. Kyllä. Sieltä tulee, ne on bien. Sangria. Joo, se on asia. Teija. Una pinta. Gracias. Una Coca-Cola. Coca-Cola. Y aquí esto. Peanut snacki. Kauhe pizza. Me laittaa joskus tänne niin makee. No. No. Paljon bissa maksoo? 2 euroa varmaan. Bissa oli 3,50 iso. Joo. Sangria tätä olisi olla 5,50 ja Coca-Cola nyt oli paljon ilmanen. Joo. Pähkinät on ihan hyvin. Pähkinät on aina hyvin. No ei, viime pöydästä tohon laitettukkeen. Juu. Joo, tossa nostin noista vierestä pöydästä tähän näin, kun siitä lähti vanhat jengit. Puoliksi nuoltu ja suolapähkinöitä. Kiva. Otetaanko me taas ching ching? Otetaan me pieni ching ching. Kippis. Kippis ja kulaus. Haluu. Kyllä mä seuraavaksi lähden pyytää muijia tähän. Totta kai tähän. Onko se muuten aina klassinen? Tää menee ehkä enemmän äijille, mutta istutaan jossain. Niin aina joku hefe, ketä nyt lähtee pyytää muijia. Sellaan, tiiäks sä oikein paukauttaa henkselle, nythän pyytää muijia ja yleensä ei sieltä ketään tule. Kyllä saa
täytyy sanoa, että tasa tämä allekirjoittanut, ketä nyt puhuu äsken, niin hän on meidän porukasta tämä kaveri. Okei. Okei. No se jää nähtävä. Se jää nähtävä. O, Petsi! Jos, niin jos me tuon mimmeitä, jotain niinku random mimmeitä, niin tota... Kyllä mä shottikierroksen tarjoan. Okei. Okay. Shottikierros. Yes. Kiinni. Rahat niin sanotusti takaisin. Se oli semmonen, Safari Bar oli paikan nimi. Yksi sangria, yksi pintta eli iso bisse ja yksi kokis oli 9,65. Tästä riittää vielä seuraavaa paikkaa. Sikari on palannut loppuun. Ja nyt liikutaan. Pidä itseasiassa kamera päällä, kun kävelee tässä, niin jengi näkee vähän. Tää on siis tämmönen NS-terassityylinen ratkaisu. Ja sit tässä tulee digibari seuraa, musta tuntuu, että nää on vähän niinku yhtä nää kaikki. Vähän fucked up tilanne. Piti mennä kiva Skybariin tuolla, mutta siinä on hissi suljettu ja Skybari on nimensä mukaisesti ylimmässä kerroksessa ja seiskakerroksessa. Mennään seuraavaan paikkaan. Yes. Hotelli Skybari oli kiinni, niin jouduttiin päätymään aika perinteiseen ratkaisuun, eli Fuengirolan tämmöiseen kaupunkikeskukseen. Ollaan menossa testaamaan seuraavat maailman parhaat mojitot. Lusse siellä odotteleekin. Ennen kuin mennään mojitoon, niin tästä nyt siitä on. Fuengirolan keskustori, kirkot ja paljon tommosia tapasbaariravintoloita. Ja tuolta edestä noin 20 metriä niin me löydetään meidän mojitobaari. Fuengirolan parhaat mojitot ne sanoo. Me kaupungin parhaat mojitot. No mä koitin, mutta mä katsoin, toi pöydät aika tiukas. Koitin katsoa, toi Dry Martini on meidän todella hyvä koktailpaikka. Okei. Okay. Se on, voi allekirjoittanut, käynyt joku sen kerran testaamassa sen. Niin ja toi on kiinni, mut... Tuossa on yhdet pöydät, mä haluaisin aurinkopöydät, ois meidän tosi kiva. No, niin kuin kelistä näkyy, niin aurinko paistaa. Kyllä me tohonkin pärjätään, jos ei muuta, mut... Siinä näkyykin isolla mojitos. Niin kaupungin paras mojitto, ne sanoo. No koitetaan. Sä et luottanut, että mojittoa, että olisi kaupungin paras. Mä oon äärettömän suuri margarita ja tequila ystävä. Joo. Ja on muuten itse asiassa todella hyvä. Ja itse asiassa niin on tääkin. Uskallatko ottaa tosta purppurasta? Mä en itse käyttänyt sitä. Omalta ehkä näyttää, mutta annettako anteeksi. On muuten itse asiassa todella hyvä. Tosi hyvä. On todella hyvä. Kai tässä on alkoholia. Totta kai siinä on alkoholia. Kun sä maksoit 8-7 olisi ollut ilma. Niin. Niin euro, kun saisit, jos saisit euro maksanut vähemmän, saisit saanut samaa ilman alkoholia. Mä tykkään aina, kun toi pieni suola tuossa ympärillä, niin se makee se suola, niin se kaikki lihavana tietenkin, niin maut on tärkeet. Joo, ja ne vaikka kaikki sanoo, niin kuin kaikki maailman ihmiset sanoo, että margaritat olisi naisten juomia, niin... Joo, ei, mulla on aivan laitana sama. Joo. Mä en oo katoa, mussahan se hauska, Okki tietää hyvin. Mä oon iso äijä, jääkaapin kokoinen, 1,90 m ja reilu 100 kiloa pitkälti, niin mä en oo kaljaa elämässäni oikein ikinä juonut. Joo. Mä oon aina ollut lonkeroäijä ja... Sitä on 18-vuotias totta kai, kun se on ikäraja, kun saa alkoholia juoda, niin siitä asti kuuluu, että hämmä ja nainen ja tiedätkö, sitä tätä, mutta en mä tiedä. Mä oon ihan ok itteni kanssa. Mun mielestä nämä makeet, nämä on tosi kivoja. Joo, ja kyllä noistakin kännin pääsee. Pääsee ja sehän tässä on tavoite. Kippis. Sitten on maksettu maailman parhaat mojitot. 30 euroa tasa, mikä pyöri sitä 31 euroa. Nyt annettiin vaan euro tippiin, koska ei ole enempää vaihtorahaa. Ihan siitä syystä. Sitten lähdetään kävelemään. Kävellään voitaisiin mennä pikkuhiljaa ehkä Jetiksel päin ja katsoa ehkä joku baari tästä vielä. En tiedä. Nautitaan vähän tästä meiningistä. Lussalla on kauhea kiire jo. Hän sanoi, että ei toi Margarita kosmopoliittani niin ollutkaan ehkä niin hyvä. Mä tarviin heti seuraava. Lussa tarvii heti seuraava. Täällä on Glovo in actioni. Burger Kingin kypärä pääs. Me ollaan tällä hetkellä tosiaan vanhassa kaupungissa ja täällä on näitä samanlaisia ravintoloja. Näissä ei tavallaan mitään sieluja sydäntä, mutta ruoka on aina ihan kohtuu hyvää ja juomat halpoja. Kyllä, juuri näin. Joo. Ja täällä on Mirko Matias Petterssoni. Ei tunneta äijää, mutta äsken tuli tuolta kulman takaa ja sanoi, että hän tietää seuraavan paikan. En tiedä, luotetaanko. Pimeällä kuin illalla. Mitä mä saan, jos mä hyppään nyt tohon vitun puroon? Ei siinä oo vettä! Where's the fucking agua? No agua! Tiedätkö te muuten, mitä rotuun nää linnut on? Mitkä linnut nää? Mitä ne on? No, kotki. Ajo. Joo. Semmonen Espanjan kansalliskotka.
Otetaan seuraavaa paikkaa. No niin, täällä on Dos Hombres kävelemässä Fuengirolassa. Ja... kyllä pari on juhattu ja ihan hyvä fiilis, mutta kello, katsotaan kello. Kello on tärkeä tässä kohtaa. Tulee 5. 5 vai 5? Joo, 5 vai 5. Ja me ollaan tähdätty siihen, että koko ilta mennään, mutta mitä me tehdään seuraavaksi? Mun mielestä me hävedettiin tiukka hyvä aamupala. Joo. Mut kyllä vähän kebappia huutaa. Niin. Joo. Pitäisikö meidän käydä käytymässä siis jopa legendarit muodostuneessa Fuengirolassa kaikkien tuntemassa Jetis kebabissa? Joo. Käydään katsoa sitten Jetis siellä. Itse asiassa olisiko Jetis siellä? Oi. Mennään käydään katsomassa Jetis siellä. No niin. Mitä hikueroni pysyi? Hikueroni oli 40. Ja se oli, joo, se oli puolet kalliimpi kuin kaikki muut paikat. Niin, mutta se on katsomaan. Mutta saa olla. Niin. Mutta nyt me ollaan tultu Jetikseen. Ja otetaan pieni välisakki tässä kohtaa. Plus se ei ole ennen kauheasti vissiin pelannut, vai onko se enemmän tykkää? En mä osaa laskea edes 10, niin tää ei oo mun peli. Mm. Tiedätkö te muuten pojat, mitä tarkoittaa pulusakki? Joo, aina puhutaan pulusakista. Et kuuluu äänikin, niin pulusakki on vähän erilainen. Tää on perinteisen sakin ja jätkäsakin ja tämmösen te kaikki tiedättekin. Mutta pulusakki on semmonen, kun sä väittelet tyhmää ihmisen kanssa. Se on niinku pulu, yrittäisit opettaa syömään ja juomaan, niin siitä ei tule yhtään mitään. Et jos te pelaatte sakkiin, unohtakaa pulusakki. Terveiset pululle. Terveiset pulul sieltä, niin Fuengirolla on kovin kebabisyöjä. Niin, vaikka ei varmaan samaa pulul tai missään. Ei todellakaan, tietenkään. Pulu voi olla myös lempinimi. Esimerkiksi. Ja pulusilmät, te tiedätte. Eikö pöllösilmä, mä oon kuullut, mutta niin, pulusilmä on ihan sama. Niin, pöllösilmä, pulusilmä, mitä näitä on. Joo, pelataan yksi matchi shakkiä tässä, kun mä tuohon kuvaajan nopeasti. Ja... joo, nyt tuli semmonen uusi achievementti avattu. Uusi tunnetila, mistä tuli mun lempitunnetila. Ja se oli, miltä tuntuu 7 oppilaana nöyryyttää 9 oppilasta. 9 oppilas, lukiot, kaikki parhaat koulut, fiksus tästä. Mutta ei valitettavasti pärjännyt tänään. No. Kai se on vähän kaikkien juttujen kai, että se mitä sä enemmän teet, niin sitä parempi susta siitä tulee. Mua ei välttämättä kiinnostanut niin paljon kaikki aineet, mutta tätä mä pelasin silloin tällöin. Mitä Lusse, onko se hengissä? Mulla riittää, että shakkihan oikeesti, niin. Kun nyt tarvis tehdä jotain. Joo. Niin kuin mä tuossa aikaisemmin taisin jo heittää väliin, että tää ei oo mun peli. Vaikka totta kai arvostan kaikki, ketä osaa pelata shakki, koska itsehän siis vihan ainoastaan, koska en osaa. Niin, mä oon sit tunnettu suomalainen. Niin kuin kaikki muutkin, että vihataan kaikkea mitä itse ymmärretään. Siellä on muuten se GT taas, toi on helvetin ihan vehjä. Mut joo, nyt riittää shakit ja mä oon melkein valmis, että seuraava. Mut siinä me ollaan 7 oppilaat samaa mieltä, että kun katsoo, meillä on bisset ja lonkerot. Ja 9 oppilaat on kokissiin, niin... oliks tää se syy? Mä veikkaan itseasiassa, että se saattoi todella hyvin olla se syy. Mä veikkaan, että se oli myös se syy, että se on 9 oppilaat ja me ollaan 7 oppilaat. Mut ei mitään, jatketaan eteenpäin. Mennään. Box. Mihin me nyt itsemme löydettiin? Castro Bar Del Mar Fuengirola näyttäisi olevan. Joo. Kohteena. Musta tuntuu, että tässä tulee viimeiset drinkit ennen kuin jatketaan taas sitten ilman kameraa eteenpäin. Niin. Vähän semmonen fiilis, että toi loppuilta saattaa olla hiukan liian raju. Hola senior. Un momento por favor. Just un momento. Tienes tequila rosé? Claro. Dos. Yeah, shots. Yeah. Tres. No. Solo dos. Or. Say hi to the camera. Joo, mä veikkaan, että se mikä tästä nyt ilta tuo tullessaan, niin se ei välttämättä ole YouTube. Mutta toisaalta, kun mun ehkä on pakko myöntää, että mä oon äijän kuitenkin aika suuri fani, vaikka sä ihan hyvä kaveri ootkin. Mä katson jokaisen videon alusta loppuun asti, varsinkin jos mä oon ite niissä. Tänkin mä katson varmaan 7 kertaa. Niin sitä ryppäämistä ja sekoilua äijältä kyllä pyydetään paljon. Niin on. Ja siis mä tarkoitin, että me jätetään vaan isompi kamera pois. Niin se on totta. Toi on niinku, että toi painaa paljon ja muuten, mut kyllä me tästä iltaa jatketaan ja varmaan blooperit kehitetään. Varmasti. Ja mä joudun ne mimmitkin vielä hoitamaan. Ai niin, mä olin unohtanut. Siitä on niin monta tuntia aikaa ja niin monta tuoppia aikaa. Joo. Nyt on pari tequila rosea tilattu, otetaan siihen vielä bisset. Otetaan bisset.